päivää. Huomenta, huomenta. Täällä joutuu näköjään naamioituneena matkalla. Kumpi me otetaan? Tuossa ove. Huomis on meidän. Nää varmaan molemmat menossa samaa paikkaa. Ah. Radan aamusella noin kello 8 tietävillä 30. päivä marraskuuta 39. Se oli torstai päivä. Niin tällä reitillä, mitä te juoksette, tai mitä tämä maraton seurailee, niin on tämä koko reitti on aluetta, jolla suomalaiset kävivät ensin hyvitystaisteluja 30. päivä marraskuuta viiva 7. päivä joulukuuta ja sen jälkeen sitten 11. päivä joulukuuta, kun suomalaiset lähtivät hyökkäämään Kongssonnen kirkonkylän takaisin valtaamiseksi, tällä alueella käytiin, tai suomalaisten joukkojen reitti eteni juuri tätä tietä, mitä bussimme lähtee kulkemaan. Ja terve taas! Moi. Aha, moneskos tänään ohjelmassa? 1026. Siinä on ihan. Ootko täällä aikaisemmin juossut? En, täällä. Ihan sama juttu. No, tästä se lähtee. Taas kertaa. Joo. Mä oon hyvin varustautunut. Siinä ainoa jolla on. Joo. No, no mekin katsoin, että aurinko on lupa, niin laitoin aurinkorillit päähän. Ehkä se joo. Tulee vielä. Saa nähdä. Helvetin pitkälle tuntui tänne tullessa tää matka. Niin, joo, niin oli. No. Eikä, siellä on muuta kuin juosta, niin pääsee sinne toiseen suuntaan. Niin, pääsee puolen väliin. Niin, ja loppuhan oli tasaista. Joo. 10 sekuntia. Purasjoki ja ainoat linnoitetut asemat Raatteen tielle, mitä suomalaiset tekivät, löytyy täältä. Siinä on korsu. Ah, tää näyttää olevan täys miehitys. Myös jotenkin tuntuu, että suomalaisella maratonarilla huolto toimii paremmin kuin puna-armeijalla aikoinaan. No, mukava, kun sä teet tuommoisen kollaasin. No kun kerran tänne on tullut, niin pitäähän tää talle. Tien maisemat ja kyllä, kyllä. Kiitos. Onko tässä kossu asiassa? Hyvä. Kuvataan kuvaajaakin väliin. Rat.
suoritettiin taistelujen muistomerkki ja tässä kohtaa tietä on oikastu, eli vanha tie menee tuolla. Mennäänpä sitten vanhaa tietä pitkin. Tässä menee alkuperäinen raatteen tie. Muuten raatteen tie, että ei ollut oikeastaan kulma, kun se oli kahdessa kohtaa. Muuten tää on ihan originellissä linjassaan. Joten takaisin taas tälle uudelle ja vanhalle raatteen tielle. Ja kuis menemäs matka kulkee? Hyvin menee. Tässä vaiheessa vielä kevyen näköistä. Kyllä. Kymppi napsahti just. Sähän jo. Voitopuoli. Lakivaaran palovartijan torni. Se kuulemma oli myös 30-luvulla ja se sitten kaadettiin viivytystaisteluissa. Ei se taas isolle se mäki näyttänyt, mutta helkutin pitkälle se lääkintämies, onko sitä pervitiiniä? Löytyy.